Tossa on mun notku. Niin. Ja sä olet sitten velkaa 80. No et kai sä nyt tosissas meinaa noita tulitikkuja rahaksi muuttaa. Tikku on 50 senttiä. Ja häviäjät maksaa. Mulle tuo yövartija kyllä sanoi, että täällä on rahapelit kielletty. Vai pitäisiköhän se tarkistaa? Niin. Sä meinaat niinku, että koko porukka joutuu kadulle vai? Vaikka, jos on pakko. On pakko. Eiköhän sellaiselle jätkälle käy, joka ei maksa pelivelkoja. Mitä? Tää kaveri ei ilmeisesti tiedä. Pistetään sitä porukalla turpaan. Niin. Mitä nyt? Tää kaivele sun lompsaas. Mitä? Sä veit kaikki mun rahat. Sä saan nää kyllä takaisin. Kai mä jotenkin selviän. Et varmana selviä. Vedetäänkö turpa? Hei. Eiks me voida hoitaa tää asia jotenkin sivistyy? No hoidetaan ihmeessä. Lopettakaa tai mä soitan poliisit. Kadulleko te haluatte koko porukkaa? Tää yritti varastaa kaverin rahat. Pitääkö paikkaansa? Tästä. Yritti viedä mun viimeiset roposet. Sinä lähdet ulos. Lähdetäänkö jatkaa matkaa? No, eiks mä vois levätä tässä hetken? Mä en häiritse ketään, sitä paitsi eihän täällä ookaan ketään. Mulla oli vähän rankka yö. No on se nyt kumma, jos ei rehellinen Jatkaa matkaa. Sä et voi olla tosissas. Hei, tää ei oo sitä, miltä tää näyttää.